Katso, Sauli, terve. No terve. Mitä Odysseia? No mitäs tässä? Hei. Niin. Pulkkinen, mä tulin kotiin, menin ja aukasin kylpyhuoneen oven, niin sieltä tuli semmonen hirvittävä löyhkä vastaan. Sellainen uskomaton napalmin katku vain. No niin. Kyllä, sellainen niinkö tiheä viidakon tunnelma, että sellainen hyvin mätä tuoksu. No just, että tiedätkö sä mistä nyt mahtaisi olla? Kyllä mä tiedän mistä tuulee, kato. Mä kävin kylvyssä teillä. Oot sä käynyt kylvyssä mun ammeessa? Kyllä, se on uskomaton se sun amme. Se onko syvyyden syli, se onko kohtu. No mutta eihän siitä nyt silti tollasta löyhkää lähde, jos kerran ammeessa. Sanoppa muuta, kato. Mutta nyt oli asia niin, että mulla tapahtui valtava relaksaatio siellä. Mikä? Mä lähdin relaksoitumaan. Täältä alhaalta lähti sellainen lämpöaalto, niin mä tyhjenin täysin sinne ammeeseen. Tyhjenit? Tyhjenin kuule, täysin, kyllä. Ei jumala, onko pakko nyt ymmärtää oikein, että sä oot paskantanut sinne ammeeseen? Kyllä, sä ymmärrät täysin oikein. Mä olin siinä ammeessa tällaisen pore alkoi vaikuttaa, semmonen lämpö nousi tällä. Mä nostin vaan jalat reunalla ja annoin palaa, kato. Ne uskomatonta jöötiä lähtee tulee, sellaista kyynärän vahvusta, kato, monta metriä. Mä että mistä sitä riittääkään, ei tarvinnut painaa yhtään, kato. Onko sä käynyt käärmenäyttelyssä koskaan? No olen. Sen tyyppistä, kato, siellä on se pyyttoni. Sen tyyppistä, kato, lähti tulemaan. Se on uskomaton meininki siinä. Ei sulla olisi valokuvauskameraa lainata. No, on kyllä, mutta en lainaa. Perkelee. Kato, mä ajattelin, että mä voisin ottaa kuvan siitä paskasta. Siitä menee hirveästi kiasmaa sen tyyppistä nykytaidetta tänä päivänä. Näin on. Onko sä käynyt kiasmassa koskaan? No, mä... Et oo käynyt. Mä arvasin, Sauli, sä et oo käynyt taas kiasmassakaan. Tuleeko sulle edes Parnassu? Ei tule. Ei tule Parnassa. Mä arvasin, kato, sulla on niin sivistyksessä aukea, että mua vähän hävettää sun puolesta. Kato, jos naapurin noin sivistymätön kaveri, niin mä en tiedä, mihin mä ryhdyn. Hei, mä en kuuntele yhtään, mä lähden pesemään sen paskan. Et mene häsläämään yhtään, Sauli, sen paskan kanssa nytte. Miten niin? Sinä et koske siihen paskaan, se on minun paska siellä. No onhan se on. Se on minun. Kyllä se on, mulla on copyright siihen tällä hetkellä. Copyright? Kyllä se on mulla. Onko se Koponen tuolla vai? Eikö se on tuo Mähönen saatan, kyttää taas tuolla. Jos sä näet Koposta, niin kerro, että hommaa tehosekottimen, kato silloin siellä keittiökaapissa siellä, niin kaivaa esiin sen mulle, kato mä lainaan sitä, niin mä lyön sen paskan sinne ja vedän, kato hanat kiinni ja töpselin seinään, niin se pyörii tuossa Nykytaiteen museon eteisessä koko ensi syksyn. Se on uskomaton hitti, kato, tästä pidetään kiinni. No niin, se on menoksi, se on Anni Lenoksi. Moi!